Ja tällä taas. Ilmeisesti me saadaan puukko täältä jostain. It's just an old chisel. Meinaan vaan, että... Tossa descriptionissa... Puhuttiin jotain, että hei, puukko on paras stealth-ase. Mut ensin pitäis löytää, että missä vitussa semmonen puukko on. Hetkonen. Mä vaan katsoin, kun näytti, että toi chisoli olis niinkun... vierinyt tosta, niin mä ajattelin, että pudottiks tää mun tyyppisen. Ei tota, oisko sulla puukkua täällä? Ilmeisesti ei. Mä oon ollut taas tosiaan... jonkin aikaa taas pelaamatta tätä, mutta tällä kertaa mulle tuli... tai siis mä löysin... Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 viile, niin totta kai se piti ostaa. Mä pelasin sitä joskus aikoja sitten, niin... Pleikkarilla, mutta... Nyt kun ei oo Pleikka 2, niin piti hankkia... viille. Se on vähän hankalampi vaan kuin Budokai Tenkaichi... kakkonen viillä. Siinä on kontrollit vähän. Nothing of interest. Nope, nothing of interest. Vähän hankalammat. Mut pitää varmaan kokeilla Pro Controllerilla seuraavaksi, jos se olisi helpompaa, niin. Ei sillä, että mä niinku en tykkäis motion controlleista niinku varsinkaan Dragon Ball -peleissä, mut siis ne on vaan vähän oudot, ne kontrollit. Saakohan ton auki tolla chisolilla, mikä tää chisol? Vai voiko sitä käyttää... Ei voi käyttää aseena. Saako... It won't open. Ei tätä varmaan saa. Ei. The door's bolted shut. Come on. Joku ase nimittäin olis... olis aikas kiva. Ei vissiin tullut tänne asti. Oikeesti mun on pakko... Täällä on... Tarvii jostain aseen. Ajaa, mä olin kyykys. Toi on sen näköistä, että se pystyis interaktittää, mutta ei pysty. The door's bolted shut. Tuolla on taas liian pimeet, siellä ei näe mitään. Ei ketään. Oh for fucks. Ei ole ketään täällä! Ai saatan. Avaa se! Jack. Satana. Oikeesti.
mulle joo. Osa sitten Anja tonne ei pääse takas. Tietäis mitä niinku pitää tehdä, kun se on se yksi paikka mihin mä pääsen, mutta kun siellä on se joku vitun urpo edessä. Mä tarttisin niinku aseen. I don't want to disturb him again. Shit. Ei ole ketään! Onneksi tuutte paskoja ampumaan aina silloin tällöin. Silloin kun te ette osu siis joka panoksella. Mulla ei ole harmainta aavistustakaan enää, mitä tässä pitäisi tehdä. Mä aluksi ajattelin, että joo, noin se varmaan menee. Että pitää sieltä sisolilla avata se yksi ovi, mutta ei. Eli se on taas joku semmonen, et katso tähtitieteelliseen tarkkaan kohtaan. Mä ajattelin, että ton oven saisi katoa auki. Ilmeisesti ei. Tästä tulee varmaan taas tämmönen vitun tylsä jakso, kun mä oon ihan, että mitä vittua? The door's bolted shut. Tänne pääsee. Sitä kun täällä olisi quick save. Tässä pelissä niin uskaltaisi niinku... It won't open. Ei tietenkään. Mä en edes tajunnut, että täälläkin on paikkoja. No, vittu. Ainakin täällä on tallennuspaikka. Mä luulin katsoa, että toi kiertää tosta jo niinku ympäri. En mä kuullut mitään, sä kuulet omias.
Shit. Seisottakohan te vaan sen tulen ympärillä, ettekä tee mitään? Ei saa tehdä noin jätkät. Se olis vitun kivaa jälleen kerran. Well, shit. Sulla on tää fiilis, kun on semmonen niinku, että joo, sä teet pienenkin väärän liikkeen täällä näin, niin sut nähdään ja sä kuolet. Sä joudut aloittaa alusta. Me don't like. Sen takia mä haluaisin niinku aseen, niin olisi niinku mahdollisuus taistella vastaan. Mieti kun noi kattoo... Ei kai siitä mihinkään pääse. It's locked. Looks like some kind of laboratory. Onks noi lonkeroita vai luuleks mä vaan? It's locked. Well. Wow. Thank you. Hup. Mitäköhän sä peli taas niinku haluat multa? Ei sitä lukittua ovea saa sit olla chisolilla auki? Todennäköisesti ei, mut siis... Mitähän sekin kai kokeella. It's locked. It's locked. No way. No mitäköhän vittua mun sit pitäis tehdä? Tännekään ei selvästi pidä mennä, koska siinä on näkymätön seinä. Se yks tyyppi on hävinnyt. Ei, on se tuolla. Faatana.
Jaha. I wonder. Anni, onks tää se, missä ei se on ne kaksi tyyppiä vartios? Aha! Son of a... se kuulostaa terveeltä.